Esmi, ajattelin, että otetaan tämmöinen pienimuotoinen selostus tähän myöskin kylkeen. Tehdään tämmöinen rataesittely vähän niin kuin samalla. Teille, keille Fordin tämä punainen talvileijautti ei ole välttämättä niin tuttu entuudestaan. Eli pelataan 18 väylää. Tämä ensimmäinen väylä on 90 metriä. Ihan mennään suoraan eteenpäin. Ja kori on laitettuna semmoisen pienen, vähän aika ison kaapelikerän päälle, eli korotettu kori on kyseessä. Ja me kokeilin tässä ihan muutamia kiekkoja. Siinä oli ensimmäinen heitto oli laserilla, seuraava oli talismanilla, tämä kolmas oli slaidilla. Ja sitten vielä, otan tuohon neljännen heittotesti, sitten vielä yksi raseri siihen perään, koska nämä driverit on minulle tällä hetkellä aika iso kysymysmerkki, niin tämmöinen tasainen, avoin, platta, suorastaan peltoaukio ja sulatii on kaikki isoja plussia, millä pääsee pikkusen testailemaan noita eri kiekkoja. Tämä nyt oli vähän tämmöinen happy mulligani. Tässä ei ruvettu liikaa ressailemaan. Tuloksissa nyt tultiin pitää hauskaa. Me tultiin heittämään siis Apyn, Remyn sekä myöskin Juhon kanssa. Ja näistä on muutamia heittovideoita löytyy tästä pitkin tätä videota. Mutta kieltämättä keli oli erittäin hyvä, rata suhteellisen hyvässä kunnossa. Tähän niin kuin vielä jonkun verran lunta, paikoittain tiit oli pikkusen jäässä, näette niitä sitten vielä tossa pitemmällä. Mutta tää nyt otettiin hyvä fiiliksen puolesta, koska tää slide oli päätynyt kirjaimellisesti nostolle, niin kirjattiin tosta nyt ei kirjattu birdiitä miulle, mutta se, että me pelasin kuitenkin sieltä ensimmäisestä laserista, mikä oli pikkusen jäänyt lyhkäiseksi, niin siitä nosteltiin sitten pari korttia. Me yllätyin niistä lasereista tosi positiivisesti, miten suora lento siinä sitten kuitenkin oli. Sitten seuraavana tässä kakkosväylällä, tämä on semmoinen 25-metrinen miulle Fore Hysse. Ja tässä eka heitto mie testasin talismaania yllättävän ylivakaa. Ja sitten toinen testi pikkusen leveämmältä vetäsin vielä empirellä, niin toi oli sitten huomattavasti parempi lopputulos. Tästä meillä jää putti kuvaamatta. Mie jatkoin tuosta talismaanista, vaikka se oli mennyt OB:lle erittäin komea C2:sta, sain OB3:n sitten kuitenkin paikattua. Kolosväylä 62-metrinen erittäin tiukka tuplamando. Heti tuossa eessä ja lopussa taittuu pikkusen oikealle. Avasin ihan basic jokerilla, päästiin gapista läpi, mutta se otti sitten niihin guardian puihin. Tässä on yllättävän hankala päästä ihan korille saakka. Jäi putattavaa joku varmaan vajaa 20 ehkä karkeasti, sieltä väleistä semmoinen pieni paikka löytyi, mutta mie en ihan tarpeeksi sitä antsaa saanut tuohon puttiin laitettua. Jostain 8 metristä pari pelastusyritys, mutta no sekin jäi sitten vielä alabantaan. Neljäs väylä, pituutta 23 metriä tällä talvileijautilla. Mennään aika lailla siihen, mikä on kesäleijautin sweet spotti, kun tää pelataan par nelosena. Elikkä aikalainen luoti suora heitto, mikä ihan pikkusen tuolla lopussa sit kääntyy oikeelle. Ja tässä mie testailin aika puhtaasti noita mun midareita. Mulla oli 3 niitä mukana, tai 2 midaria, 1 midari X, mikä oli se ensimmäinen heitto. Mie en lennollisesti huomaa hirveästi näissä eroa. Nämä on kaikki siis aivan luotisuoria, ihan suoraan boksista, mikä kieltämättä on aika mukava juttu miulle, koska mie tarviin hyvin suoralentoisen midarin. Se, mitä pikkusen kaipaile, on sitten se vähän ylivakaampi, sit, kun on enemmän tuulta ja tarvitaan enemmän feidiä. Sen ja troijan väliin olisi hyvä olla yksi joku lätty vielä. Voi olla, että jokeri paikkoo sitä. Tossa saatiin hyvin birdi selätettyä. Sitten viidenteen väylään 75 metriä. Mennään nyt siihen kesäleijautin korille, mikä on tuolla mäen päällä. Mie heitin tossa yhtä mun laasereista. Yllättävän vaivattomasti ne kuitenkin lentää ja päästiin putille saakka. Tässä Juho ja Remy siivoilee niitten omat lähärinsä pois. Ja mie saan napattua kivasti vielä yhden birdin lisää kortti. Ja seuraava väylä, kutosväylä, pelataan 90 metriä tuollaisen melkoisen ison jontkan yli, mikä taittuu tonne vasemmalle sitten lopussa. Tässä distance-kontrolli on tosi tärkeetä, ja mie lähdin tuolla empirellä melkoisen sellaista leveätä hysseä. Tää onnistui yllättävän hyvin silleen niin kuin mie tämän visioinkin.
oikeastaan ton heiton. Mie yllätyin vähän itekin siitä. Mie otin tähän sit vielä testiin. Kun nyt haetaan myöskin mahdollisimman paljon niin kuin heittoja alle näillä uusilla kiekolle. Legenda ainakin pitäisi olla pikkusen alivakaampi versio tosta Empirestä, ja sehän se nimenomaan onkin. Eli vaikka me annoin sille jonkun verran hysseä, me pelattiin tosi tyynessä säässä, niin tossa, niin kuin kuulittekin, me totesin, että tää muuten lentää ja pitkälle. Ja ton, me olin mennyt pikkusen pitkäksi mun Empire-avauksen tonne niin kuin pohjille, mutta sieltä tommonen 9-metrinen ylämäkiputti saatiin napsautettua. Seuraava väylä, 28 metriä, aika jyrkästaitua tuonne oikealle, eli feidiä saa kiekosolla reilusti, niin me otin testiin respektin. Tää lähti pikkusen matalana kädestä, mutta tässä totesi, että hyvä jessus, miten ylivakaa kiekkokin on muuten kyseessä. Että toi on ihan, sanotaan, että menee sinne splice-tiltti akselille, että siinä ei ole liitoa ja se pelkästään feidaa. Me otin tähän toisen vielä ihan heittokokeilun titanilla. Ja tää oli sitten jo äärimmäisen onnistunut heittosuorite, päästiin hyvinkin sinne niinku mestoille, mutta kuitenkin halutaan pelata niinku täys niin sanotusti puhdas kierros, niin jatkettiin siitä, mihin toi respekti oli jäänyt. Tossa ei mitään hajua, mitä tapahtui, täys tyrä niin sanotusti, eli kiekko vaan jää yksinkertaisesti käteen tai siinä mun heittolinjassa oli jotain pielessä selvästi itse heittotekniikassa, koska mie kokeilin jokerilla samaa lähäriä samaan puuhun oli päällekkään käytännössä ne kiekot. Watcha gonna do, toi standstill lähäri pitää mun saada korjattua. No sit lähdetään hakemaan kunnianhimosta paariseiviä, tässä oli matkaa joku karkeasta 18 metriä vielä alamäkeä, että aika pitkältä sai putata. Pikkusen jäi kätöseen kiinni, mutta ei mahan mitään one for the vlog, niin kuin mie sanoikin, ja siitä bogikortti ja matka jatkuu. Sitten 77 metrinen väylä, tii aivan peilijäässä, jouduttiin heittää standstillin, se on siis ihan suoraan tuolla ton tunnelin päässä vasemmassa reunassa on sitten toi kori. No, me otin erittäin huonotuurisen kikin, päädyin keskelle metsikköä, yritin lähestyä, otin puuhun. Tuolta oli semmoinen 30 sentin aukko 20 metriä korille. Ahneella on se kuuluisa, mikä loppu. Etenin 2 metriä. Ja sit vielä päästiin hakemaan bogiseiviä. Minun reaktio kertoo aika lailla kaiken. Tohon ei ollut todellakaan tyytyväisiä. Väylä, mistä minä otan birdin erittäin useasti huonoimmillaan paarin, niin nyt kirjattiin dupla bogi. Kymppiväylä. Lyhennettynä 76-metrinen. Tässä me ajattelin, että titanilla mennään ihan semmoinen, että laitetaan se suorana tuonne vasemmalle, antaa liidellä ja sitten tiputtaa sen feidin. Pikkusen annoin liikaa hysseä sekä sille että tälle midariheitolle, kummatkin päätyi sinne about pin high. Korjausta oli 90 metriä pitkä väylä, tämä oli 9. väylä. Niin pin high oli about kummatkin, ja niin kuin nähtiin, ei sieltä ollut mitään tehtävissä. Päädyin sen verran syvälle sinne pusikkoon. Ripeä paariseivi, matka jatkuu, eli etuisi on pelattu. Nyt me ollaan väylällä 10. 76-metrinen pieni alamäkiväylä. Mä ajattelin, että ei tätä tarvitse kuin heilauttaa rannetta ja puhaltaa perää origolla. No, ihan tarpeeksi en antanut sille sitä vauhtia, ja se ei sitten ikinä määhtänyt suoraksi. Ensimmäinen heittokokeilu Premium Starilla, tämä oli aika paljon alivakaampi kuin mitä mie olisin osannut odottaa, ja se liiteli erittäin kauas. Ja mutta orikosta jatkettiin, toi oli semmoinen vajaan 20 putti, en halunnut tarpeeksi, jää vähän liikaa hysseä siihen, ei siinä ollut edes niinku mahdollisuutta mennä sisälle, eli siivotaan paari pois. Menemme väylälle sitten 11. Tämäkin on 76-metrinen. Nämä osaa yllättävän määrämittaisesti laittaa väylien pituudet kohdalleen. Heitetään vähän niin kuin tuommoisen pienen OB-saarekkeen yli, mikä toimii myös siellä sinisellä eli kesäleijautilla. Ja tuossa täräytti sinne vasemman reunan puuhun. Nyt kun tietää, miten Stari lentää, niin for sure ien kokeillaan uudestaan, eli reilusti tuonne oikealle ja antaa sen kiekon vaan liidellä. Niin nyt se teki just sen, mitä niin kuin kiekolta odotettiinkin, tuossa on potentiaali ryhtyäkin ihan niin kuin, tai tuosta starista voi tulla niin kuin yksi kulmakiviäkin jopa, minun bagiin vähän semmoinen trickshottailu. Putti ei lähelläkään midarilla 13 metristä,
Toinen menee aina. Tämä oli näitä. Minulla on putti yleisesti toiminut ihan hyvin nyt tässä niin kuin offarin läpi, saanut hyvää rytmiä siihen. Joskus osuu, joskus ei. Whatcha gonna do? Tuolta Juho yritti myöskin hakea sitä böröä niin kuin remykiin, ja se tuli niin showmaisesti tuohon minun eteen, niin piti laittaa vähän slow motionia sitten vielä siihen kehään. Ja Fribastoren Joona tituleerasi Tommin putteri, se on hernekeitto Spartta. Näyttää kyllä kieltämät vähän hernarilta. Sitten seuraavana väylä 12-20 metriä mennään tuommoisen aika tiukan aukon läpi vähän tuonne vasempaan reunaan. Minä avasin kämmeneltä laserilla. Kokeilin vähän, miten se lentää. Tuo on vielä niitä vähän alivakaampia, niin se pikkusen kääntyi yli, mutta aika onnekkaasti se ui sieltä läpi ringin reunalle ja päästiin pelastamaan birdie-korttiin. Päällä 12-20 metriä mennään tuommoisen pienen portin läpi, mikä kääntyy vasemmalle koko matkan. Midari X Antsa, pikkusen huonotuurinen kikki tuolta puusta, jäätiin jonkin 15 karkeasti pin high, mitä kokeilin runata, mutta en siihen omistautunut todellakaan tarpeeksi, ja siitä sitten paikottiin myöskin kolmonen korttiin. Sitten seuraavana väylä numero 13, 94 metriä, mennään tuollaista leveähköä puutunnelia, vähän matkaa, minkä jälkeen se sitten taittuu tuohon vasemmalle, eli Amiu Forelle soveltuu melkoisen mukavasti. Me kokeilin molempia talismaaneja tässä, ja tässä näki niin kuin iso se vakausero ton Glimmerin ja Ultriumin välillä on toi vihreä. Ultriumi on todella paljon ylivakaampi. Mut se, että sieltä sit jatketaan joku 35 karkeasti ehkä korille. Troija, Neppi. Me sanoin, että kokeillaan tätä nyt pönttöä. Me vanno, se meni läpi korista. Se oli todella lähellä. Ja tässä näkee myöskin, että vaikka se on ylivakaa tää talismaa, niin siinä on yllättävän paljon liitoa. Eli ihan niin kuin mielenkiintoinen, varmasti tuuliseskelis tulee ole erittäin tykätty kiekko myöskin miulla. No damage done here. Siitä seivattiin baarikorttiin. Väylä numero 14, 90 metrinen. Tässä tämä kori on kesällä eri paikassa. Minä muistin nämä ristiin, että se olisi et se olisi ollut siellä oikealla paikalla. Minä vedin raserilla kunnon hyssen, mutta minulle annettiin anteeksi. Saa yrittää uudestaan. Ja lähdin empirellä vetämään forea. Mie ajattelen, että nämä olisivat huomattavasti ylivakaampia nämä kiekot, kun vähän antaa vauhtia taakse, mutta se kääntyi ihan komiasti yli ja jäi puoleen väliin väylää. Noin 50 metrin lähäri karkeasti nakkasin Glimmer jokerilla ja se päätyi ihan oikeastaan nostopaikoille. Mutta kaiken kaikkiaan tämä Fordi on älyttömän kiva rata pelata. Monipuolinen, tämä on tosi tuttu. Minulla on himasta parikymmentä minuuttia ajomatkaa tähän, niin täällä tulee vapaa-päivinä kierretty aika paljon, mutta se, että myöskin tosi suosittu rata, niin iltasi on myöskin sit pikkusen ruuhkaa. Päällä 16-25 metrinen, mikä pikkusen taittuu tuommoisen suoran matkan jälkeen oikealle. Standstilli titanilla täräytettiin puuhun. Siitä sitten lähäri basic jokerilla. Mä ajattelin, että taisi ollut paljon lähempänä minun arviointa ihan väärin. Tämä oli hullu, tämä jäi siis ihan oikeasti tuohon kiven päälle se minun lähäri. Mä en ymmärrä, miten se on mahdollista. En käsitä. Väylä numero 17, pikkuinen 75 metrin neppi tuohon niin kuin aukolle, missä nyt testasin ekana heitin talismaan, niin sitten kokeilin uudestaan tuota respektiä. Hyvän tähän se on ylivakaa, ei siinä ole niin kuin mitään järkeä. Jäästä aika komiat skipit. Tämä oli täysin sokkoputti. Sanottiin, että tarvitaan pizza, jos olisi mennyt pönttöön ja harmittamaan, että se ei ihan uponnut. Se oli kyllä kieltämättä hyvä yritys. Siitäkin baarikorttiin ja siirrytään välillä 18-99 metrinen alamäki väylä. Tämänkin minä avasin titanilla. Minä selvästi tykästyin tähän kiekkoon aika vahvasti. Vähän kyselee, että lentäsit nyt enemmän oikealle, mutta osusit pikkusen puihin. Vielä kokeiltiin. Tässä te näette sen vakauseron noissa mun talismaaneissa. Tämä oli se glimmeri, niin hyvin työntää suoraan ja lähtee feidaamaan. Aika lailla identtinen heitto, niin se on saman tien matkustamassa jo oikealle. Eli noi on melkoisen ylivakaita, mutta etenkin tuuliseskelis toi tulee tykätty. Me oli ihan varma, että toi on autissa. Olisi ollut toi glimmeri, mutta se olikin sit ihan niinku nostopaikoilla. Remyltä ihan lähtenyt toi hyytiäismäinen nostoneppi. Minun rupesi tässä kohtaa jääty kädet jo aika pahasti ja rupesi jo väsyttää jonkun verran, niin low ceiling spinni aika pahastikin ohi korista, käytän mun lempitermiä, karkuutettiin se.
vähän mihin sattu. Paariseivi tuolta jostain 6 metristä ylärautaa, sekin bogikorttiin. Ja kokonaistulos oli even paari, jos meni ihan väärin muista tältä kierrokselta. Mutta hei, tässä kohtaa takaisin kotistudioon. Se oli sen pituinen kierros ja kieltämättä siis mielenkiintoinen. Oli kiva pelata vähän silleen niin kuin tietämättömänä, mutta aika nopeasti sieltä rupesi niin kuin se tolkku löytymään, että miten niin kuin noi kiekot toimii, mitä nyt oli mukana. Tuolla on vielä jokunen kiekko, mitä minä haluan päästä testaamaan, mistä minä en ole vielä ihan niin kuin satavarma, mutta otetaanhan semmoinen niin sanotusti, mikä nyt tämä on sudet ja lampaat tästä repusta, niin kuin etenkin drivereiden osalta. Ensimmäisenä, jos laitetaan näistä hitaimmista, niin respekti oli tosi paljon ylivakaampi, kun minä osasin ajatella. Se on ihan posketon jyrä. Että niinku se ei ole kaukan siitä spliceista, mikä minulla oli. Minä olen satavarma löytääkö se paikkaa bagista, mutta vaatii vielä muutaman kierroksen. Titani, minä absoluuttisen rakastuin siihen. Aivan ihana kiekko. Ja niinku uskon, että sitäkin kun vähän enemmän pääsee heittämään, vähän enemmän kuluttelemaan, niin siinä on aika paljon potentiaalia. Laserit, no se nyt oli aika no-braineri. Minä haluan vielä päästä testaamaan niitä premium-lasereita. Niitä nyt ei ollut mukana, koska niin paljon lunta. Me vähän riskeerasin, että ne saattaisi hävitä. Mutta me veikkaan, että ne on vähän ylivakaampia kuin nuo platinumit ja ultriumit, mitä nyt heitettiin, mutta eiköhän se siitä. Ja sitten näiden talismaanien kanssa. Se oli mielenkiintoinen, että niin kuin näitte siellä, niin tämä ultriumi on huomattavasti ylivakaampi kuin mitä tämä glimmeri. Ne ei tiedä, molemmat näistä varmasti tulee päätyä minun bagiin, ja minä uskon, että tämä glimmeri tulee olemaan yllättävän kovallakin käytöllä jatkossa, että oli tosi sellaista kivan vaivattoman tuntusta heittoa, että täällä sai vähän sellaista samanlaista niin kuin lentofiilistä kuin mitä oli minun vanhat PD:t, eli se, että tähän saa rykästä kovaa, se menee suoraan, mutta silti feidi löytyy kuitenkin sieltä lopusta. Niin, no distansseista on vähän vaikea sanoa vielä mitään, niitä ei päässyt kuin ihan parilla väylällä silleen kunnolla testaamaan, mutta aika kertoo enemmän, se Platinum Raseri oli niin kuin siinä ykkösväylällä tosi mukava heittää, mutta katsotaan miten ne sitten etenkin ne premiumit sitten asettuu. Et mulla tällä hetkellähän bagista puuttuu yksi semmonen tosi ylivakaa distanssidriveri, että voi olla, että toivottavasti joku niistä Premium Rasereista vähän niin kuin paikkaisi sitä. Sitten se mikä oli niin kuin tosi mielenkiintoinen, minä ajattelin, että ne empiret olisi ollut paljon ylivakaampia kuin mitä ne oli. Et esimerkiksi sillä, en muista sitä väylän numeroa, mutta me heitettiin sieltä korkealta vähän niin kuin sinne alamäkeen. Ja minä painoin sen flättinä ja se empirehän kääntyi yli ihan niin kuin reilusti, mikä oli niin kuin yllätys minulle. Minä otin, että ne olisi ollut paljon ylivakaampia. Mutta tämä oli vasta ensimmäinen kierros ja nyt pääsitte näkemään muutamia onnistumisia, missä taikuri itsekin ihmetteli vähän temppuja ja muutamia sitten taas semmosia niinku ihan hirveitä tyriä, mitä niinku tietää, että nikin päivänä tee heti, kun kiekot on sisään ajettu ja tietää, miten ne oikeasti lentää. Mutta oli oikeasti hauska kierros, kiva semmonen opintie noitten pelivälineiden kanssa. Mutta hei, toivottavasti video oli mieluisa ja muistakaa jättää 1 kappale tykkäyksiä penaa 1000, että saadaan videoita tästä pikkuilija etenemään ja peininki taas jatkuu, mutta hei, myönnähän radalla, ei muut kuin seuraava videon pariin. Adios.